Morjesta, mä oon Niklas Kokko ja mä oon ensimmäisen vuoden opiskelija. Osaa olla liiketaloutta ja mä pelaan Kärpissä ja mä oon maalivahti. Moro, mä oon Levi Kinnunen ja mä pelaan jääkiekkoa Kärpissä toisen vuoden opiskelija ja opiskelen liiketaloutta osaa. Mä sain kuulla tästä niin omilta joukkuekavereilta ja sitten niin lukkiin tuolta netistä. Mä sain omilta vanhemmilta ja yläasteella sitten jo tiesi, että tänne hakee. Mulla on tullut nyt tähän arkeen niin aamujäitä 3 kertaa viikkoa ja sitten pelireissuille ja tämmöisiin niin pystyy lähteen paljon helpommin ja koulua pystyy tekemään sitten etänä ja sitten niin nyt pystyy niin keskittyä jääkiekkoon ihan 100% ja koulu tulee sitten hyvin siinä mukana. Mulle ei just tuo sama, että koulu ja jääkiekko voi hyvin niin tosi hyvin yhdistää. Mä suosittelen tätä semmoisille urheilijoille, jotka tähtää ammattilaisiksi. Ja mä suosittelen niille myös, jotka haluaa niinku suorittaa opiskelut urheilun rinnalla. Osao. Kaikki on mahdollista.